Kun Turun asemakaava-arkkitehti Bertel Jung laati 4. ja 5. kaupunginosaan uuden asemakaavan vuonna 1923, alueesta oli rakennettu vain Aurajoen varren korttelit. Nykyisen nimensä kaupunginosa sai alueelle rakennetusta kirkosta ja koulusta. J. Eskil Hinderssonin ja Harald Smedbergin suunnittelema Martin koulu valmistui vuonna 1927 ja alueen toinen maamerkki Gunnar Wahlroosin ja Totti Soran suunnittelema Martin kirkko nousi vuoden 1933 aikana. Kirkko toteutettiin italialaisen klassismin hengessä, koska kirkossa ei hyväksytty uutta funktionalistista tyyliä. Stolarmin kadun, Martin kadun, Kuninkaan kartanon kadun ja Mestarikadun rajaama alue suunniteltiin korkeille kivitaloille. Niiden sijasta alueelle rakennettiin työväen asunto-osakeyhtiöitä. Puutalot suunnittelivat arkkitehti Alexander Nyström ja rakennusmestari Johan Edvard Arola. Puolikunnallinen asunto-osakeyhtiö on kaupungin perustama ja rahoittama asunto-osakeyhtiö, jonka osakkaat lunastivat kaupungin maksavan osakepääoman. 2 ensimmäistä puolikunnasta kerrostaloa rakennettiin Martinkentän laidalle. 5-kerroksisten, hissillisten ja harjakattoisten kerrostalojen ytimessä on rungon keskellä oleva tiilimuuri. Asunnot ovat funktionalistisia, mutta taloissa on joitakin klassistisia koristeaiheita. Albert Richardsonin 1938 suunnittelema asunto Urhonlinna oli ensimmäinen puolikunnainen kaupungin yleishyödyllisen asuntorahaston varoin rakennettu kerrostalo Turussa. Rakennuksessa on useita eri asuntotyyppejä keittokomeroista yksiöstä kolmioon keittokomerolla. Kaikissa asunnoissa on WC, suuremmissa myös kylpyamme. Stolarminkadun puoleisen päädyn asunnoissa on parvekkeet. Asunto Oy Arvinlinna oli 3. puolikunnallinen asunto-osakeyhtiö. 14. huhtikuuta 1941 päivätyt piirustukset on signeerannut ASS eli Abel Sanfrid Sandelin ja ne on allekirjoittanut Totti Sora. Kutakin porrastasoa kohden on 3 pientä keittokomeroista kaksiota ja 1 läpitalon kaksio. Talo oli ainoa valtion lainaa saanut asunto-osakeyhtiö jatkosodan vuonna 1942. Turun asuntotuotanto Taso Oyn perustivat Turun kaupunki, Turun osuuskauppa ja kauppaneuvos Kalle Toivonen 21. tammikuuta 1941 tehdyllä yhtiösopimuksella. Yhtiön osakkaiksi liittyvät monet kaupungissa toimivat tehtaat ja rahoituslaitokset, kuten Huhtamäki ja Sampo. Kaupunginvaltuusto varasi 28. huhtikuuta 1941 Tasolle tonttimaksi 4. kaupungista Martinkadun ja Martinmäen rakentamattomat korttelit. Ensimmäiset Tason talot rakennettiin kutsukilpailun voittajatyön perusteella. Jussi Paatela, Veli Paatela ja Hugo Borgström suunnittelivat 3 taloa. Ensin rakennettiin 2 nelikerroksista porrastettua pistetaloa, Kuninkaan kartanon katu 4 ja 6. Yhtiön perustivat osuusliike Tarmola, Turun osuuskauppa ja Vientihöylämö Oy ja urakoitsijana Arvonen Oy. Talot olivat rapattuja ja harjakattoisia. Koillisen puoliset suuremmat kaksiot voi jakaa 2 yksiöön, joilla oli molemmilla ranskalaiset parvekkeet. Porraskäytävässä on kattoikkuna ja keskellä valokuilu. Toinen rakennusvaihe sai rakennusluvan 1945, mutta asunto Oy Laurintola valmistui vasta 1949. Valtion aravalainoitus alkoi vuonna 1949. Asetetut normit täyttävä asuntohanke saattoi saada 40% valtion lainaa. Martinmäen harjakattoiset 7-kerrokset tornitalot hallitsevat maisemaa. 6 taloista rakennettiin Turun kaupungin puolikunnallisina asuntoyhtiöinä ja 4 Taso Oyn rakennuttamina. Alueella on yhteinen huoltoyhtiö, Martin Huolto Oy. Sen huoltorakennuksessa oli alun perin kaikkia yhtiöitä palveleva yhteissauna. Martinrinteen talot Veteneen katu 1-5
suunnitteli arkkitehti Pekka Sivula 1951–1954. Kussakin kerroksessa on 4 53–64 kaksiota, kaikkiaan noin 140 asuntoa. Pienimmissä on keittokomero, muissa on käytäväkeittiö, jonka ruokailutila liittyy olohuoneeseen. Puolikunnallisten talojen urakoitsijana oli Armas Puolimatka. Martin Mäentalot suunnitteli arkkitehti Vilja Laitsalmi 1951–53. Betanenkatu 4–10, Martinmäki DA olivat tasorakennuttamia, Betanenkatu 2, Martinmäki E taas puolikunnainen. Talossa on 3 eri versiota samasta pohjausratkaisusta. Perusmalli on viimeisenä rakennetusta Betanenkatu 2, jossa ylemmällä porrastasolla on 2 63 neliön kolmiota ja alemmalla 2 55 neliön kaksiota, joissa on iso tupakeittiö. Numero 4 ja 6 kaksiot on jaettu 3 yksiöksi. Betanenkatu 8 ja 10 toisen kaksion keittiö lisätty eteläpuolisen kolmioon, josta on näin saatu 4 huonetta ja keittiö. Taloissa on erittäin komeat puiset ja lasiset ulko-ovet. Arkkitehti Erik Brückman ei suunnitellut Martinin aravataloja, vaikka toteutunut arkkitehtuuri on hyvin Brückmanin henkistä. Brückman toimi kuitenkin julkisivulautakunnan puheenjohtajana makutuomarina. Alueelle suunnittelivat rakennuksia myös ajan valtakunnallisesti tunnetut arkkitehdit Arne Ervi ja Aulis Blomstedt. Olikohan Brückmanilla vaikutusta paitsi arkkitehtuuriin, myös toimeksiantoihin? Arvi Ahti Oyn, Arvonen Oyn ja Urakoitsijat Oyn yhteenliittymä rakensi ensimmäiset Gründerirakenteen aravatalot asuntoihin Martinpuiston. Arne Ervin ja Tapani Nirosen 1949–1951 suunnittelema yhtiö koostuu kolmikerroksisista roiskerapatuista harjakattoista taloista. Tontin länsireunalla on 4-rappuinen lammelitalo, pohjoislaidalla 3-rappuinen ja Martinkadulla 3 pistetaloa. Lamelleissa on porrastasoa kohden 2 läpitalon asuntoa, 72–77 neliö suuruiset 3 tai 4 huoneen keittiön asunnot sekä 1 27 neliön yksiö. Osassa asunnoista on käytävämäinen keittiö, jonka pään ruokailutilasta on yhteys olohuoneeseen. 4-rappuisen talon itäpään olohuoneessa on matala ikkuna, josta avautuu näkymä sohvalla istuvalle. Pistetaloissa on ylhäältä valaistu rappukäytävä, jonka eri puolet ovat eri tasoissa. Niissä on 24 metrin yksiöitä ja kaksioita ja kolmioita. Suunnittelija sanoen, tässä taloryhmässä jokaisen asunnon olohuonetilaa väljentää siten, että ainakin 1 makuuhuone pari ovin ja ruokailunurkkaus siihen voidaan avata. Martinkulman talot rakennettiin Arne Ervin ja Tapani Nirosen suunnitelmin Emil Hartelan 27. maaliskuuta 1950 Turun kaupungilta ostamalle tontille. Mikä tässä asuinympäristönä erityisesti miellyttänyt? No, tämä Martti on jotenkin tosi rakas alue. Tämä on mulle tuttu entuudestaan. Olen asunut vähän näillä nurkilla aikaisemminkin. Sitten tässä on tietysti se, että jokiranta on ihan lähellä ja lähellä keskustaa. Ja sitten tämä alue, täällä on paljon näitä 50-luvun taloja ja sitten täällä on vähän vanhempaakin asuntokantaa, puutaloja ja kaikkea. Tämä on jotenkin viehättävä alue. Tiedän, että Arne Ervin on paljon tanskalaista arkkitehtuuria, niin nämä eri parvekkeen yhdistelmät tuossakin, onko siitä ollut sinun asumisessa iloa? Se on valtava ilo, että se parveke on olemassa. Se on tosi kiva. Millaista väkeä tässä yhtiössä nykyään asuu? Täällä on muuttunut väki jonkun verran nuoremmaksi. Et silloin kun mä muutin tänne, täällä ei asunut muistaakseni yhtään lasta. Nyt täällä asuu aika monta lasta jo, että täällä alkaa vähän nuorentua tää porukka.
Turun Invalidien asunnot Oy talon rakensi Turun Invalidien yhdistys ry. Arkkitehti Aulis Blomstedt kuvaa asuntoratkaisua. Rakentamalla pitkät parvekkeet koko olohuoneen fasadileveydelle haluttiin invalidiperheelle järjestää normaalia suotuisammat mahdollisuudet asuntonsa puitteissa oleskella ulkosalla. Peruskerroksessa kullakin porrastasanteella on 2 läpitalon kaksiota ja 2 pientä yksiötä. Paitsi asuinhuoneistoja on pihan puolella asianomaisen invalidijärjestön Turun osaston toimintahuoneisto sekä sitä alemman maakerroksen pohjoispäädyssä myös yleisön käyttöön tarjottu saunalaitos. Villen sauna niminen yleinen sauna toimi 1980-luvulle asti. Porraskäyttävät saavat valoa lasitiilisistä sivuista. Taso toteutti pommituksessa kesäkuussa 1941 tuhoutuneeseen kortteliin Arnikki Harlaksen, Arne Ehojoen ja Viljo Laitsalmen 1950 ja 1952 suunnitteleman asunto Oy Kirkonrinteen. Ihan siitä muuttamisesta mä en todellakaan muista, mutta meillä oli semmoinen asunto, jossa oli 2 huonetta ja keittokomero. Että se ei ollut kovin suuri, ehkä noin 54 noin suurin piirtein. Sitten lapsuuden asuit tässä ja mitkä tässä oli sellaisia mieluisimpia leikkipaikkoja? No tietenkin tuo Kirkonrinne, se oli kaikkein mieluisin. Kalliot, mitkä siinä on, niin siellä me pääasiassa leikittiin ja ehkä noissa hiekkalaatikoissa jonkun verran. Mutta mieluummin se rinteen puolella? Mieluummin Kirkonrinteessä. Ja sitten oli vielä niin, että kun siinä on se kaide, niin me tehtiin niin kuin kaiteen täällä puolella oli semmoinen tämmöinen 1 jalan mentävä tie, niin me mentiin sitä aina sillä tavalla jalat peräkkäin ja mä meinasin saada selkää, niin kun se oli aika pudotus nimittäin niin kallioin siellä. Mutta se oli kielletty, mutta siellä oli kiva olla. Joo. Tässä oli aikana ilmeisesti myöskin kauppa tässä talossa. Oli. Tässä oli Tarmolan kauppa, lihakauppa, maitokauppa ja sekatavarakauppa. Onko siitä niin muistaa, että mitä sieltä sai? Tai... No siellä myytiin maitoa, silloin maito myytiin vielä maitokannuun. Ja sitten mä ihan tasan tarkkaan muistan sen lihakaupan miehen, joka siellä oli myymässä, vanha mies, jolla oli semmoinen valkoinen hattu päässä. Ja itse asiassa yksi semmoinen ihan hyvä knoppi, kun tuli tuosta, niin oliko teillä silloin aikanaan jääkaappia vai miten? Ei ollut ensin jääkaappia, meillä oli kylmäkaappi, semmoinen komerokeittiössä, jos oli joku aukko, jos tuli ulkokylmä, ei ollut jääkaappi meillä ensin. Sen mä muistan ihan tarkalleen, milloin se jääkaappi olisi tullut meille.